Sodankylän elokuvajuhlat armon vuonna 2014 olivat järjestyksessään jo 29. Vuodesta 1986 Sodankylä on koonnut elokuvien ystäviä pohjoisen taivaan alle viikkoa ennen juhannusta ja sääskikauden alkua. Sodankylän elokuvajuhlat ovat ainutkertaisuudessaan todellinen tapaus, eikä vain Suomessa, vaan myös laajemmassa kansainvälisessä mittakaavassa. Cafe Peoplella oli kunnia tavata festivaalien idean isää, elokuvaohjaaja Anssi Mänttäriä. Kuinka aikoinaan kaikki saivat alkunsa? Anssi Mänttäri. Hei, mä oon kuullut nyt yhden uuden jutun. Ja musta on niin hyvä, mä en ole itse kertonut siitä koskaan vielä. Mä oon kertonut jotain muita juttuja aina tästä, niin tää oli aika hyvä, minkä mä viimeksi kuulin. Semmonen, että mä olin, alussa on aika paljon tottakin. Mä olin puhumassa 300 Suomen kulttuurisihteerille, muistaakseni Joutsassa. Ja sitten mä lopulta pääsen nukkumaan ja on saanut semmoisen puoli tuntia nukuttua, niin joku potkii oven sisään. Ja sieltä tulee Sodankylän kulttuurisihteeri, johon olin tutustunut samana iltana, ja sanoo mulle, että me perustetaan nyt Sodankylään elokuvajuhlat. Ja sitten mulla ei ollut vaihtoehtoja, että näin se lähti. Jos se olisi ollut ahvenanmaalainen kulttuurisihteeri, joka olisi potkinut oven sisälle, niin sitten nämä elokuvajuhlat olisi ehkä siellä. Mutta ei ollut. Se oli Sodankylän kulttuurisihteeri. Paitsi jos se olisi ollut ahvenanmaalainen, niin mä en ymmärrä ruotsia kuin kännissä, että ehkä siitä olisi mitään tullutkaan. Kun minä ja Maria Martikainen, Sodankylän kulttuurisihteeri, saatiin se lävitse Sodankylässä, että Sodankylä hyväksyi sen. Sen jälkeen mä pyysin Aki ja Mika Kaurismäkeä mukaan siihen, koska no ei sen takia, vaan mä olisin pyytänyt varmaan heitä muutenkin, mutta meillä oli yhteinen yhtiö siihen aikaan ja oltiin päivittäin tekemisissä, niin se oli luonnollista pyytää heidät mukaan. Ja sitten me Aki, Mika ja minä päätettiin, että pyydetään Peter von Bach-festivaalin johtajaksi. Ja sitten se ydinryhmä olikin sitten kasassa siinä. Miten Sodankylän elokuvajuhlat on muuttunut tässä aikojen saatossa? Nyt on kuitenkin 29 juhlat jo menossa. Ei ne hirveästi ole muuttunut. Jotkut parhaat asiat on jäljellä edelleen. Esimerkiksi semmoinen, että me heti alussa yhdessä päätettiin, että tänne ei oteta kilpailua. Eikä ole vieläkään tällä ei kilpailla, koska meidän kaikkien mielestä ei taiteessa voi kilpailla. Se on jotenkin luonnotonta. Ja se on ennallaan. Toinen asia on sitten konkreettisempi, että oli hirvittävä asuntopula ensimmäisenä vuonna. Kun ei kukaan niin tosissaan uskonut, että tänne tulee semmoinen yleisöryntäys niin kuin ensimmäisenä vuonna tuli. Että kun mä lähdin esimerkiksi omasta hotellista huoneestani ensimmäisen yön jälkeen toiseen festivaalipäivää kohti, niin ovella käännyin katsomaan, että miltäs mun huone näyttää, ja sitten siinä ohimennen lasken, että montako ihmistä sinne jäi nukkumaan, niin siellä nukkui 11 ihmistä vielä, kun mä lähdin töihin. Että tämä tilanne on parantunut hyvin sen jälkeen, että täällä on toinenkin hotelli ja Luoston hotelleihin hyvät bussiyhteydet ja kaikkea tämmöistä. Ja paikalliset on keksinyt sen, että he lähtee omille kesämökille ja vuokraa tänne festivaalille tulijoille omia asuntojaan. Että tämä asuntopuoli niin kuin toimii nykyään kuitenkin, että tänne voi tulla ilman, että tarvii välttämättä mennä telttoihin. Hei, mitä sun asema on tai rooli tämän päivän Sodankylän elokuvajuhlilla? Ei mulla ole mitään roolia. Mä oon kutsuvieras, siis on vitu kivaa. Silloin kun mä olin töissä täällä ja kuuluin tähän organisaatioon, niin aina kun mä olin mennyt elokuviin, niin 5 tai 10 minuutin päästä joku tuli ja tarttui kauluksesta ja kiskoi mua ulos, että nyt se asia on päin vittuun ja menepä nyt järjestämään se, että hommat toimis. Mut nyt kun mä oon vaan kutsuvieras, niin täällä on oikein kiva olla. Näin siis ohjaaja Anssi Mänttäri.
Elokuvajuhlilla ensi kertaa vierailut näyttelijä Sampo Sarkola oli vaikuttunut Sodankylän ja itse festivaalien lumosta. Tämä on mun ensimmäinen kerta täällä ja mä sain kutsun ja on aina halunnut tulla, mutta tää yllätti mut kyllä monella tapaa tää ilmapiiri, ton ohjelmiston laajuus. Sitten myös tää Sodankylä, mikä ei ole ehkä maailman kaunein kylä, mutta ihmiset tekee tästä todella mahtavan paikan ja lämmin henki. Mitäs tällä hetkellä kuuluu sun kulttuurielämään niin työrintamalla? Tuossa syksyllä niin teen teatteria, 2 eri juttua. Jane Austenin mä menin itse asiassa paikkaamaan siihen. Sieltä on vaihtunut vähän miehistöä kaupunginteatterilla, niin Jane Austenin toi Järki ja tunteet. Ja sitten se oli ihan hauskaa tehdä aivan naisnäkökulmasta teatteria. Ja sitten on sen lisäksi tulee Lillateatteriin espanjalainen näytelmä, mikä kertoo tästä pankkikriisistä. Se on 2 hengen dialogi, mikä on on se komediallinen, se on kyllä komedia. Siinä on lainanottaja ja lainanantaja ja heidän välinen vääntö. Onko mitään elokuva, TV-puolta? Ei ole tällä hetkellä mitään. Ei ole. Että saa ottaa yhteyttä. Joo. Teatteri ainakin tää syksy näyttää nyt kovin teatteripainotteiselta. Niin. Täällä Sodankylässä ootko ehtinyt käydä katsomassa elokuvia? Kyllä, vaikka mulla on vaimo ja lapsi mukana, niin me mennään vähän vuorotellen, mutta mä oon kerennyt nähdä ton Pekka-Leino Ulvila, Murhamysteerin, sit Mykkä-elokuva. Nyt mä en muista sen bändin nimeä, joka soitti live-musaa siinä, mutta se oli erittäin hieno kokemus tuossa isossa teltassa. Mykkä-elokuva isolta kankaalta livebändin kanssa. Ja sitten tietysti toi keskustelu, mikä käytiin tänä aamulla tuolla koululla, tai haastattelu, niin se oli myös erittäin kiinnostava. Ja mä luulen, että nyt kun mä oon tämän vuoden ensin ekaa kertaa täällä käynyt ja pakko tulla uudestaan, niin mä veikkaan, että myös nämä ohjaajien siis haastattelut, niin niitä mä todellakin tuun tänne katsomaan ja kuuntelemaan. Ne vaikuttaa todella mielenkiintoisilta. Mitä sä muuten kuvailisit? Sä oot ensikertalaisena täällä elokuvajuhlilla. Tosin sä oot tullut Lapissa, sä oot kuvannut täällä meidän. Miten sä kuvailisit? Tämä atmosfääri on hyvin elokuvan, sanotaan festivaalista, on niin sen asian ytimessä kuin olla ja voi. Ja se on varmaan ollut tarkoituskin. Että täällähän ei oikeastaan ole mitään turhaa. Ainakin tuntuu siltä, että kaikki on hyvin tarkoituksenmukaista ja aika askeettisissa olosuhteissa, mutta se kyllä se jää niin toissijaiseksi, koska täällä on henkistä pääomaa on niin paljon. Ja se varmaan tämä myös askeettisuus tuo esiin sit sen ihmisten parhaat puolet tässä. Ja kun tämähän näyttää teollisuusalueen takapihalta ja kuitenkin ollaan Lapissa, niin tämä on jännä ristiriita. Tykkään. Elokuvajuhlien järjestävää tahoa edustava tiedotusvastaava ja virallinen seurusteluupseeri Eero Tammi oli juhlilla jo 17 kertaa. Hän muotoilee Sodankylän olemusta seuraavasti. Liisa Ihmemaassa tulee ensimmäisenä mieleen, ja se on myös semmoinen asia, jota Alice Rohrwacherkin sanoi, joka Alice eli Liisa italialaisittain, niin totesi, että tämä on ihmemaa, tämä ei ole todellinen, vaan tämä on kummallinen, tätä ei ole olemassa missään muualla kuin tämän 5 päivän aikana. Ja tämä sekoittaa pään ihan täydellisesti. Tämä on kummallinen trippi meille kaikille, jotka täällä olemme. Myös sinulle, joka teet tätä haastattelua, et ole sama henkilö niiden 5 päivän aikana kuin muuna 360 päivän aikana. Mikä tekee sen erityisyyden tai se, mistä kaikesta elementistä se koostuu? Mikä on sun kokemus? Ilmapiiri, ihmiset, yleisö,
ennen kaikkea tekee festivaali. Meillä oli tänä vuonna paljon ennätysmäärä peruutuksia, että tietyt päävieraat, jotka oli ilmoitettu, peruutti, mutta se oli heti avajaisnäytöksen jälkeen selvää, että se ei haittaa ketään, että se on heidän häpeä ja heidän surku ja heidän missaus, että he eivät ole täällä, koska se yleisö tekee sen festivaalin ja ihmiset, jotka täällä on, niin luovat sen dynamiikan. Hei, mennään tähän Sodankylän elokuvajuhlien tämänvuotiseen tai ylipäätään ohjelmistoon. Miten se rakentuu? Se rakentuu aina päävieraiden tai ihmisten, joita me saadaan tänne paikalle, niin heidän elokuviensa retrospektiivien varaan. Ja sitten siinä rinnalla kulkee aina joukko klassikoita ja sitten uusia elokuvia, mutta kyllä se päärunko on aina niiden vieraiden, ketä meillä täällä on, niin heidän elokuvansa. Cafe Piippo, suomalainen kulttuuriblogi, niin nyt kiinnitän hetkeksi huomiota kotimaisiin vieraisiin, kotimaiseen ohjelmistoon. Sitä kuitenkin näinä päivinä pukkaa kotimaista elokuvaa. Mikä logiikka tai mikä on tämä? Millä mandaatilla ne päättyy? Me ei missään nimessä näytetä kaikkia kotimaisia elokuvia, niitähän tehdään nykyään aivan liikaa. 37 taisi olla viime vuonna ja valikoidaan ainoastaan meidän näkökulmasta mielenkiintoisimmat filmit ja heihin liittyviä vieraita. Esimerkiksi Maria Ruotsala ohjaaja ja hänen Aperon-elokuvansa, jota ei ole näytetty vielä kaupallisessa levityksessä millään tavalla, niin oli tämmöinen filmi. Ja sen pääosan esittäjä Sampo Sarkola oli myöskin vieraana. Martti Suosalo oli paikalla esittelemässä Isänmaallinen mies -elokuvan ja Juha Vuolijoki oli paikalla esittelemässä maailman ensi-illassa itse asiassa uuden Charles Law-elokuvansa, joka on Yhdysvalloissa kuvattu suomalainen tuotanto. Ja aina yritetään etsiä semmoisia vähän niin kuin jännittäviä juttuja, jotka kiinnostaa ihmisiä, eikä mennä sillä linjalla, että joku on kotimainen, että se on hyvä, vaan että kyllä niin kuin jänniä näkökulmia ja jänniä tilanteita etsitään. Ensi vuonna juhlavuosi. Muuttuuko mikään vai mennäänkö vanhalla hyväksi havaitulla? Siis lähtökohtaisestihan mikään ei muutu. Niin kuin viimeisen 29 vuoden aikana tämä festivaalin peruskonsepti ei varmasti muutu yhtään mihinkään, mutta ne ideat, mitä on ensi vuodelle, on aivan surrealistisia, aivan crazyjä, ne on aivan hallusinatorisen hulluja ja uskon, että tulee kaikkien aikojen festivaalivuosi. Se, että mitkä kaikki näistä ideoista toteutuu ja mitä uusia ideoita tulee, niin sitähän ei voi vielä tietää. Mutta kyllä ensi vuoteen satsataan aivan erityisen paljon.